No niin, oikein hyvät illat taas jälleen kerran. Tässä sitä taas makasinoidaan. Ja tällä kertaa muun muassa kuullaan tamperelaisyhtye Säpin uunituoretta musiikkia. Sen lisäksi meillä on tilaisuus saada vinkki siitä, kuinka valmistetaan kiinalaista ruokaa. Mutta ensin kuitenkin kiekkoasiaa. Nämä kiekkopomotkin menee antamaan kaiken maailman lausuntoja. Kummollakin meni sanomaan Suhoselle ihan Iltalehdessä, että mene sinä vaan siitä valmentamaan Sveitsiä, ja se pentelehän meni. Joo, tunnetuin seurauksin. No yleensä valmentajat moittii pelaajien henkistä tai fyysistä kuntoa ja vetoaa joukkueen huonoon menestykseen näillä, mutta nyt me tehtiin sitten leikkimielellä, päätettiin testata valmentajien fyysinen ja myös tämä henkinen kantti. Ja mottona oli, että ei voi paljon vaatia, jos on lusikalla annettu. Katsotaan. Ja tässä antavat kiekkovalmentajat Tapparan Rauno Korpi ja Ilveksen Sakari Pietilä vakuuttavan näytön käden näppäryydestä ja silmän tarkkuudesta. 5 heittokierroksen jälkeen oli tulos selvä. Korpi keräsi kierrosvoitoillaan ja 152 pisteen yhteistuloksella yhteensä 6 kiekkokisapistettä. Pietilä sai 1 pisteen. Välillä puhuttiin myös vakavaa asiaa. Valmentajiin kohdistuvat paineet ovat nykykiekkoilussamme lisääntyneet. Kansa vaatii helposti niin sanotusti päätä vadille, jos joukkue ei menesty. Tämän ilmiön ovat kokeneet sekä Tappara että Ilves. Viime kaudella joutui Seppo Hiitelä antamaan tilaa kesken kauden. Miten on? Kuinka valmentaja kokee tämän tilanteen henkisesti? Rauno Korpi. Se on yksi tapa tietysti pyrkiä auttamaan joukkuetta, mutta kyllä mulla on se käsitys, että jos valmentajalla sellainen perusseikka on kunnossa, eli on johto, johon voi luottaa ja nojata, niin ennen tämmöisiä potkuja niin tehdään kyllä kaikki mahdolliset toimenpiteet ennen kuin päädytään sen paremmin pelaajan kuin valmentajankaan osalta ulos laittamiseen. Kyllä se on henkisesti kova pala, että uskon, että myös esimerkiksi liike-elämä niin tekee tänä päivänä suhteellisen harkitusti vastaavanlaisia ratkaisuja. Entä mitä sanoo Sakari Pietilä? Kummitteleeko ajatus alitajunnassa? No kummittelee. Kieltämättä tämmöinen potkujen saaminen ja työsuhteen katkeaminen niin on tähän ammattiin liittyviä ominaisuuksia, luontaisetuja. Ja kyllä valmentamiseen ja valmentajana olemiseen liittyy määrätty määrä henkisiä paineita. Tietysti on taas yksilökohtaista mentaalista kiinni, että miten näiden paineiden kanssa tulee toimia ja miten niitä kestää. Mutta hyvä seuran tuki, seuran johdon tuki kyllä huomattavasti helpottaa. Kiekon saaminen maaliin on kiekkoilun A ja O. Näin pärjäsivät valmentajat. 5 kiekosta Korpi sai maaliin 2, Pietilä ei yhtään. Yritystä tosin oli kovasti, mutta tässä lajissa hän ei tunnetusti nopeus yksin ratkaise. Tai ehkäpä maalivahtimme Koivisto oli vain liian kova pala valmentajille. Pisteitä kisasta Korvelle 2, yhteispisteitä yhteensä 8, Pietilällä ei yhtään ja yhteispistemäärä 1. Tietokilpailun ajaksi valmentajat onneksi pääsivät hengähtämään. Koska juuri on olympiakisat alkaneet, niin ensimmäinen kysymys on olympia-asioista. Ketkä olivat Suomen jääkiekkoilun ensimmäiset olympiakävijät? Kyllä mä oon aika ulkona. Veikkaisin, että Aarne Honkavaara ystävineen. Kisoja en muista. Niemen Esko on varmasti ollut ja näin poispäin. Hämeenlinnan väkeä. Raiteilla toi Sakke kirjoitti 2 tarkkailijaa kuvan välissä 1936. Vuosiluku on oikein, mutta ja 2 tarkkailijaa, mutta se oli Karvis-Partenkirchenissä nämä kisat. Ja siellä oli Niilo Tammisalo ja Aaro Kivilinna. 2 tarkkailijaa. Seuraava kysymys.
Eräissä suomalaisissa jääkiekkojoukkueissa kaikki pelaajat ovat keskushyökkääjiä. Mikä seura? Paikkakuntaa. En muista. Ketä ne on? Jos kädellä ja arvataan tuolta historian lehdiltä, niin Hämeenlinnan Tarmossa jonain päivänä on näin toiminut. Niin, Ranella oli täysin oikein tämä seuran nimi, se on Centers, keskushyökkääjät, ja paikkakunta puuttuu on Pietarsaaressa toimiva seura. Kolmas kysymys. Suomen jääkiekkomestaruus ratkaistiin ensimmäisen kerran Suomen palloliiton järjestämänä 1928. Cup-järjestelmällä pelattuun kilpailuun osallistui 6 joukkuetta. Miltä paikakunnilta joukkueet olivat? Kuinka monta? 6? 6 joukkuetta. Hämeenlinna, Helsinki, Tampere. Sitten mennään arvauslistalle jo Kuopio, Turku ja Porvoo. Ensimmäistä mestaruudesta kamppaili 6 joukkuetta. Viipurista oli mestari Reipas, Tampereelta Tapa, eli Tampereen palloilijat, Helsingistä Kiffen, HJK, HSK ja HPS. Ketkä ulkomaalaiset ovat toimineet Suomen jääkiekkomaajoukkueen vastaavina valmentajina? Ei tuu mieleen muuta kuin 3. Kolme nimeä mullakin on. Ja Joe Virkkunen, oliko hän suomalainen vai kanadalainen? Tämä on yksi Gustav Pupnik, Len Lande. Kummallakin oli 3 samaa nimeä ja kaikki ovat oikein. 4. oli Derek Holmes, kanadalainen, joka oli yhden kauden 60-61. Sama sääkikolme. Tietopisteitä saivat siis molemmat 10. Tässä vaiheessa siis pisteitä Korvelle 18 ja Pietilällä 11. Pujoteluluistelussa Ilves näytti kynteensä. Korven paras aika oli 17 sekuntia ja 30 sekunnin sadasosaa. Pietilä päihitti hänet ajallaan 15.56. Lopputulos siis oli, että Korvi sai pisteitä 18 ja voitti kilpun. Pietilän pistemäärä oli 14. Kauaa eivät valmentajat kuitenkaan kisaamme miettineet, vaan mieli oli jo runkosarjassa, josta jäljellä on vielä 8 kierrosta. Tämänhetkisen sarjatilanteen jäädessä voimaan kohtaavat Ilves ja Tappara jo semifinaaleissa. Aiheuttaako tämä taktikointia? Ei aiheuta. Ei ainakaan Tapparan leirissä. Meidän tehtävämme on taistella jokaista liigajoukkuetta vastaan kykyjemme ylärajoilla, välillä ylittäessä. Ei merkitse mitään, kuka on vastassa. Entä Ilves? Ei myöskään meidän suhteen mitään taktikointia aiheuta. Teemana on sen, että jos tänä vuonna mennään jotain voittaa suomalaisen jääkiekkoilussa, niin Tapparaa pitää joka tapauksessa voittaa. Joo, niin siinä kävi. Tappara meni ja voitti 18-14, mutta emme usko, että ilveseläisten kannattaa olla hirvittävän huolissaan, eikä Sakke Pietilän valmentajan vakanssista. No, Sakke ja Ranehan on tuttuja kasvoja kaikillekin tamperelaisille. Sen sijaan seuraava mies tulee varmasti tutuksi lähivuosina. Mitkä ovat ne valtit, joilla Tampere-talosta tehdään tunnettu meillä ja muuallakin? No minusta tuntuu, että Tampereella on tällä hetkellä maantieteellisesti katsoen eri hyvä sijainti. Voidaan sanoa näin, että ensisijaisesti rupean nyt markkinoimaan Tampere-taloa omassa maassa ja Pohjolassa, myöskin osittain Euroopassa. Toivon, että varsinkin pohjoismaiset kokoukset
löytäisivät tiensä tänne. Niin ikään tieteelliset kokoukset, täällähän toimii sekä yliopisto että teknillinen korkeakoulu, ja näillä meillä on hyvät mahdollisuudet saada tänne tieteellisiä ja sen tyyppisiä kokouksia ja seminaaria. Tietysti pitkällä tähtäimellä voidaan sitten sanoa, että Tampere edustaa sitä Sisä-Suomea, joista varsinkin amerikkalaiset esimerkiksi ovat kiinnostuneita, ja kyllä he pikkuhiljaa tänne löytävät tiensä. Siihen voi mennä monta vuotta vielä, 5-6 ainakin, ennen kuin meillä on suurempia kansainvälisiä kokouksia, mutta kyllähän ne tulevat aikanaan. Tamperehan on tällä hetkellä erittäin dynaaminen, kasvava yhteiskunta. Olen kävellyt pitkin katuja ja kujia täällä iltaisin ja huomannut, että täällä tapahtuu hyvinkin paljon. Tämä on siis miljöönä erinomainen kansainvälisesti katsoen. Täällä on sitä paitsi kulttuurielämää, täällä on musiikkia, täällä on orkestereita, täällä on teatteria ja täällä on mirabili dictu, fantastisia museoita. Että kyllä Tampereella on tällä hetkellä hyvin paljon annettavaa sekä oman maan kansalaisille että ulkomaalaisillekin. Ja kyllä hänet pikkuhiljaa tänne tulevat. Eikö ole olemassa vaara, että talo jää tavalliselle kansalle vieraaksi, että siitä tulee tällainen korkeakulttuurin tyyssiä? Miksi? En ymmärrä, miksi siitä tulisi elitistinen. Totta kai, niin kuin sanoin, niin tästä ei tule Finlandia-talo 2, vaan meidän on löydettävä sellaisia toimintamuotoja, jotka kiinnostavat kansaa, siis laidasta laitaan. Finlandia-talohan oli ensisijaisesti kongressitalo. Ja täällä Tampereella tulee ehkä tuo jako olemaan sellainen, että noin 50% koostuu kulttuuriohjelmista, laidasta laitaan vielä kerran, ja sitten toinen osa nimenomaan kokouksista ja seminaareista. Ja kyllä minusta tuntuu, että tämä on rakennettu nimenomaan tamperilaisille veronmaksajille. Ja että tervetuloa vaan kaikki mukaan ja katsomaan sitten, kun ovet avataan, niin pidetään sellaisia päiviä siellä, että kaikki viihtyvät ja tuntevat, että tämähän on meidän talo ja tästä me olemme erittäin ylpeitä. Ei siitä pelkästään elitistinen talo tule. Sillä lailla Öhmanin Kalle valoi meihin tamperelaisiin uskoon ja kertoi, että se on rakennettu kaikille tamperelaisille veronmaksajille ja se varmasti vielä huomataan. No siinä puhuttiin vähän musiikin markkinoinnistakin, mutta me ei höpötetä enää musiikin markkinoinnista mitään, vaan ruvetaan puhumaan vähän musiikin esittämisestä. Nimittäin tässä kevään aikana on tarkoitus, että Makasiinissakin esitellään tamperelaisia musiikkikasvoja ja tämän sarjan ensimmäisenä meillä on täällä bändi lähes kokonaan, jonka nimi on Säppi. Ja tässä mun vieressäni istuu Säppi Hakasalo ja keskellä sitten Arto Rautajoki ja tuolla laidassa Pertsa Tolonen. Ja minähän en rupee arvuuttelemaan lainkaan, että mistä tämä Säppi-nimi johtuu, että siihen löytyy hyvinkin lyhyet langat. Mutta kauan te olette soittanut yhdessä? Puoli vuotta. Puoli vuotta. Ahaa, mutta olette tuntenut toisenne jo? Joo. Onko tämä teille leipätyötä vai ei? No melkein. Ei nyt ihan. Muutakin täytyy. Harrastusta kuitenkin. Oletteko te levyttänyt jo? Ootte. No täällä koko paljon yksi single tehty. Aha. Tämä näin. Just. Tosi hyvä mies. Selma. Joo. Mitä musiikkia te soitatte? Se on Onko se jotain tyylilajia? Kyllä semmoista AOR-kamaa, niin kuin ne sanoo. Aikuismusiikkia silloin. Aikuismusiikkia. Ettei se mitään kaasupullon-kokoisillakin kolise varmaan. Rockia, Joo. heviä. Country rockia. Country rockia. Aha. Entäs keikkailu? Puoli vuotta yhdessä, niin ei tässä nyt hirveästi ole vielä ehtinyt, mutta niin. No ei, meillä on manageri alkoi ollut nyt tässä vasta viikon niin vireillä, että saa nyt nähdä sitten, minkälainen äijä se on. Joo, te olette toisin sanoen ihan, sanoisinko, uran alussa. Kuka teillä säveltää? Tolonen sanoo. Säppi. Säppi säveltää. Joo, kyllä. Pojat sitten kanssa tekee sitä. Niin. Niin jeesaa Jeesaa, sua. joo. Joo. Kun ei oikein sytytä, niin. Niin on. Entäs sanoja?
Yhdessäkö värkkäätte vai onko jollain? Säppikainen melkein vääntää. Mä niitä on tuskannut enimmäkseen. Joo. Käytättekö te engelskaa vai heitättekö te suomea? Suomea vaan, kun Suomessa ollaan. Niin no, eikö musta se on aika niin kuin järkevä linja. Me vielä kuunnellaan teidän musiikkia, mutta kertokaa nyt jokainen, että mitä te soitatte. Mitä soitinta tarkoititte? Mä soitan kitaraa ja huuliharppua ja laulun. Ja laulat. Sulla on Rummut. laulu ja basso. Basso. Ja sitten Eetu Tuominen puuttuu nyt porukasta. Mitäs Eetu soittaa? Ei soittaa kitaraa kanssa. Kitaraa kanssa, joo. Sormikitara. Niin. Ja komppaa. Joo. Hyvä juttu. Me lähdetään kuuntelemaan sitten poikien musiikkia ja kuunnellaan heidän uusin biisi, joka on niin uunituore, että sille ei ollut nimeäkään vielä ennen kuin tässä nauhoituksessa keksittiin. Tämä nimi on Koivu ja tähti. En tiedä johtuneeko sitten siitä, että keksijän kotimatkan varrella on Tampereen työväentalo. Mä menen ja tiedän. Istun koivun alla ja sua ajattelen. Istun koivun alla ja sua odotan. Sydämestä puusta mahla tuikkua. Lehmänlannan tuoksuun tunnen sydämessäni. Lehmänlannan tuoksuun tunnen sydämessäni. Tuuli se kuivaa vain mun hiuksiani. Yöselä saapuu ja sua saue. Yöselä saapuu ja sua saue. Voi köhrä ja lentuu kanssani yöni. Istun koivun alla ja sua odotan. Istun koivun alla ja sua ajattelen. Mutta yö se vain saapuu ja sua saue. Yö se vain saapuu ja sua saapuu. Yö se vain saapuu ja sua saapuu. No niin, siinä musisoi siis uusi tamperelainen bändi nimeltä Säppi ja kertoi meille, miten se lehmän läjä haisoo siellä koivun juuressa. Mutta me mennään asiassa eteenpäin. Ai honki aini ankanting ai san ho sap chai tai no niin, sillä.
Se on Kiinaa ja tarkoitti, että menkääs nyt hakeen äkkiä piirustus- tai kirjoituslehtiö käteen ja toimiva kynä, niin saatte jopa reseptin siitä, kuinka kiinalaista ruokaa tehdään. Me tosiaan lähdetään katsoa nyt tonne kiinalaiseen ravintolan keittiöön, kuinka sopsai tai chapchai, mikä sitten lieneekin pentele, niin miten se siellä valmistuu, että mitämoinen ruoka sitten lieneekin, niin nyt se nähdään. Now we are going to make chapchai and we are going to put some beef and then chicken and shrimps and some vegetables to mix it together, and it only takes few minutes to make it ready. Now he's cutting onion in the small pieces. And he only need one or just half. And then right now he cut the squid in the small pieces also. Then it will easy to get it ready. So easy for him to cut it. And then chicken. First he have to cut the part of chicken and then he cut it in the small pieces also. He only need a few seconds to cut a piece chicken. And then he has to cut cucumber. And those seeds he has to take it away, because in Chinese way we won't eat those things. Just small pieces also. And carrots. It's a little bit difficult to cut it when it is not ready. You also need so few seconds to cut it also. And now these are the things he has to put it together and mix it together. And this is the green beans, and this is the shrimps, and this is mushroom, and this is bamboo shoot. All he has to put it together. Now we fry the chicken. It must be well done. Just a bit and it's okay. You have to take it away. Bằng sang này rồi. Bằng sang này là tí vô tới. Now we put those in the side first, and he has to make the new oil again. When the oil is hot, it's more easy for him to make it. And then squeeze. When the meat makes everything is okay, then it's more easy to make it. Phải mà tương này. Thôi, có gì chứ? Chứ à?全部煮晒嘅。都在我煮咯。Now he start to make carrots first, and then onion, cucumber, and then the meat. You have to fry it for a minute or something like that. And then
You have to put mushroom, beans, bamboo shoot, and shrimp. You have to fry for half minute. And then you start to put the water to get the salt. You have to put salt, sugar a little bit. And potatoes flour with water, and the sauce will get it thicker. Now he's going to put onto the plate. To make chop suey or kiinalainen pyttipannu, you used a special pan. Yep. Could you tell us about that? Well, its name is wok, and then we usually use wok to make all kinds of foods because, like, maybe it's because of the shape of it. It's round in shape, and it's easier for them to make the food, I think. And then usually Chinese food has sauce always, so it's better to use a wok than just a normal pan because the wok can contain a lot of sauce in that, but not for pan, not so much anyway. How about spices? What kind of special spices do you use? Well, we use normal kind of spices like salt, pepper, soy sauce, and chili sauce if the food should be strong. And well, in a way, we could get all these kind of spices in Finland anyway. So there are no spices that you need to import? No, not anymore. People are very health conscious these days. Do you think that Chinese food is healthy? I guess so, because like we eat all kinds of meat, beef, pork, chicken, and we usually make the food in such a way that the vitamins of the meat are usually in the sauce, and usually when we cook vegetables, it's kind of raw. It's not that cooked, so the vitamins are still there. There are fairly big regional differences in Chinese cooking. Could you tell us a couple of examples? Well, like in the northern part of China, they usually eat that kind of strong food, maybe it's because of the climate. It's real cold there, so they eat stronger food, so it will keep them warmer or whatever. Does that have a special name? Well, like Sichuan food, it's a kind of real strong. Well, I couldn't stand it anyway. It's real strong. And in the southern part of China, because of the climate, it's warmer, and their kind of food isn't so spiced. So that's the mainly difference. Ja se kiinalaisesta ruuasta. Ennakkotiedoissa on luvattu, että nähtäisiin pätkä Tampereen huumetilanteesta tänään, mutta se pätkä siirtyy maaliskuun makasiiniin. Mutta sen sijaan jotain muuta mielenkiintoista on tilalla. Nimittäin me keskustelemme ja esittelemme ja puhumme hetken tuonne Hämeenkyröön vastavalmistuneesta yksityisestä kuntoutuslaitoksesta, joka palvelee myös tamperelaisia, ja sitä silmällä pitäen tässä vieressäni istuu erikoissairaanhoitaja ja tiedotuspäällikkö Pirjo Rauhala. Tervetuloa. Kiitoksia, hyvää iltaa. Hyvät illat sinullekin. Tarvitaanko tämmöistä yksityistä kuntoutuspalvelua, että eikö yhteiskunta kuntouta jäseniä riittävästi? Kyllä tietysti yhteiskunta kuntouttaa, mutta ei suinkaan riittävästi, ja nimenomaan tämä Pirkanmaan alue on juuri sellaista aluetta, jossa
ei ole ollut tämmöistä vaativan kuntoutuksen paikkaa ja meidän potilaamme ovat sitten joutuneet lähtemään niinkin kauas kuin Punkaharjulle, jonne on 408 kilometriä, ja sitten tuonne Helsingin Käpylään. Ja sitten vielä tätä asiaa vaikeuttaa se, että he joutuvat odottamaan monta kuukautta jonossa. Ja jos me ajattelemme lisäksi niin kuin näitä omaisia, niin se on aika rankkaa heidän ajaa jonnekin Punkaharjulle katsomaan sitten potilasta omaista sinne. Ja nyt meillä sitten Pirkanmaalla on vihdoin ja viimein, me saimme juuri eilen ensimmäiset 13 potilasta sisälle, niin tämmöinen 48 vaativan kuntoutuksen paikka, että minusta tämä on hyvinkin tarpeellinen. Niin varmaan joo, ja varsinkin kun katsoo teidän esitettä, niin tästä huomaa, että Hämeenkyrö on oikeastaan hyvin keskeinen paikka Suomessa. Kyllä. Tässä on niin kuin näytetty, että mitä minnekin tulee matkaa. Vain 41 kilometriä tästä keskustorilta niin on tänne Hämeenkyröön. Joo, tamperelaisillehan se on. Teillä on muun muassa, mä luen teidän esitteestä vaan tästä, että on neurologinen kuntoutus, sotainvalidit ja veteraanit, psykiatrinen varhaiskuntoutus, sopeutumisvalmennus. Tähän kaikkeen löytyy apua. Kaikkeen löytyy ja nimenomaan kun me puhumme tästä vaativasta kuntoutuksesta, niin se tarkoittaa tätä neurologista kuntoutusta, esimerkiksi verenkiertohäiriöpotilas, aivovamma, potilas akuutin vaiheen jälkeen, niin he ovat juuri sitten näitä, jotka saavat meillä tätä kuntoutusta ja meillä on mahdollisuus sitten tämän kuntoutusjakson jälkeen saattaa potilas niin kutsutun pehmeän laskun kautta kotiin, eli hän saa meillä harjoitella tämmöisessä mallikodissa. Joo. Kontrollin alla ja sitten hän on valmis niin kuin siirtymään niihin samanlaisiin olosuhteisiin sinne omaan kotiin. Hyvä. Voitko kertoa sellaisen asian, että onko tämä siinä mielessä puhtaasti yksityinen, että se on yksityisten omistuksessa vai onko siinä omistusportaassa, sanoisinko, niin onko siellä jotain yhteisöjä tai järjestöjä? Me olemme siinä mielessä, sanoisin, erittäin onnellinen laitos, että meillä on puhtaasti yksityinen, eli tämä on 2 hengen osakeyhtiö. Ja tämähän vaikuttaa sitten suoraan siihen, että me voimme todella sanoa, että me olemme byrokraatiton laitos, joka on Suomessa aika harvinaista. Ja näin ollen meidän työntekijämme pääsevät hyvin pitkälle suunnittelemaan ja vaikuttamaan omaan työhönsä. Onko tämä business? Se ei ole business, vaan me täytämme sen aukon, mitä me olemme pitkään täällä odotelleet, että sairaat ihmiset saisivat kuntoutusta. Jos ei kerran yhteiskunta siihen pysty, niin onneksi löytyy tahoja, jotka siihen pystyvät. No joo, varmasti oikein hyvä näin. Täytyy vielä sanoa katsojille, että tuossa vilahteli kuvia meidän keskustelun aikana siitä, niin laitos kuvanottohetkellä oli vielä hyvinkin keskeneräinen, että nyt tilanne on toinen. Ja niin, me ollaan tämänkertainen aika taas kulutettu loppuun. Niin ikävää kuin se onkin, niin teidän täytyy nyt luopua minun katselemisesta. Mä ymmärrän, että se on ikävää, mutta maaliskuussa nähdään taas. Minä höpisen täällä Joni Joutavuuksia ja te vaihdatte kanavaa. Kiitos. Istun koivun alla ja sua ajattelen. Istun